Me onnistuimme. Järvi on tuon kukkulan takana, kulta. Oi luoja, kiitos. Mennään, Ima! Vettä! Muistatko veden? On korkea aika virkistää muistiani. Kävelen suoraan siihen järveen, kunnes vesi ulottuu nenääni asti. Milloin siellä ikuisuuden? Ehkä vesi on kerääntynyt muualla. Mitä haluat meidän tekevän? Kokoa partio ja tutki koko alue. Riittää! Ette saa luovuttaa! Pesimäpaikkaan on vain parin päivän matka! Liikkeelle! Kroon, emme jaksa pitkälle ilman vettä. Jos jatkamme matkaa, menetämme puolet laumasta. Ja pelastamme sen puolen, joka ansaitsee elää. Joko he lähtevät? Voi, tämä on toivotonta. Ennen täällä oli vettä. Runsaasti vettä. Aina. Ja paljon muuta. Voi Iima, piristy. Lauma ei odota. Meidän on jaksettava. Et saa luovuttaa! Vettä oli kaikkialla. Eipä ole enää, kulta. Beiliin! Älä liiku! Mitä nyt? Mikä hätänä? Kuuletko tuon? Kuulen jo hyvin. Nosta jalkasi, Beiliin! Ja laske alas! Mä jumaloin isoja tyttöjä! No voi ihmettä. Vettä! Tänne päin! Hän löysi vettä. Juuri niin, Iima. Tule juomaan. Kroon, katso! Piti vaan kaivaa ja me... Hyvä. Ja nyt häivy siitä.